Brawlstarin on tullut uusi eventti käyntiin, nimittäin Godzilla-eventti. Tässä eventissä me päästään pelaamaan tällaista uutta pelimuotoa. Sen lisäksi tähän on tullut tämmösiä monsterin munia, mitä sä pystyt avaamaan. Ja sieltä saat erilaisia palkintoja sekä mutaatioita noille rämäpäille. Jokaisesta voitosta sä saat yhden monsterin munan tohon kennoon. Ja mä oon näköjään voittanut just 2 peliä ja hävinnyt 1 pelin. Jos me saatais vielä 3 voittoa, niin me saatais avata 5 monsterin munaa. Niin käydään kattoo, että saataisiko me voittoa just hommattua. Ja jos et sä vielä laittanut tykkäystä tälle videolle, laita ihmeessä se ja tilaa tää kanava. Kiitos kaikille kanavan tilaajille. Meillä on kohta 10 000 tilaajaa täynnä. Kiitos siitä. Okei, katsotaan. Meidän teammate otti nyt ton, niin lähdetään puolustamaan. Niin mitä tässä meidän pitää tehdä, niin meidän täytyy tuhota tätä kaupunkia, mikä täällä on. Eli kumman tiimi tuhoaa nopeammin tän kaupungin, niin voittaa. Käydään kattoo. Me ollaan kuitenkin joholla vielä hitusen. Hitusen ollaan joholla. Nyt vaan painetaan täällä näitä kaupunkeja alas. Onks nää viimeiset rakennukset, mitä tässä on? On itse asiassa varmaan. Joo, on. Niillä on nää 1% rakennuksia jäljellä. Katsotaan, missä se on. Se viimeinen rakennus. Itse asiassa joo, se oli siinä, missä mä olin. Mä en näköjään huomannut sitä. Siinä se oli, mutta näin me saatiin voitto. Ja käydään kattoo. Ja kyllä, nyt siellä on jälleen uusi, joten otetaan vielä 2 matsia. Toivottavasti me voitetaan vielä nämä 2 matsia, niin me saatais lisää niitä sinne. Kun mä haluan päästä avaan niitä sitten ja kattoo, että mitä sieltä tulee. Mutta otetaan heti perään toinen voitto, ainakin toivottavasti. Sen lisäksi tää seasoni on ihan pian loppumassa ja me saadaan kohta uusi seasoni taas käyntiin. Joten laita kommentteja, pitäisikö mua avata siinäkin toi Brawl Passi kokonaan auki. Vähän niinku miten tälläkin seasonilla tehtiin. Okei, nyt vähän tehdään tohon damakee. Hitusen jos saa. Tässä on kyllä aika lovi nyt. Mä oletan, että toi saa sen kyllä hengiltä, mutta nyt jatketaan täällä tuhoamista. Ja on pakko jatkaa täällä nyt tuhoamista, että me saadaan voitto. Meillä on kuitenkin vielä 8% enemmän, mutta meidän pitää vaan pitää tää. Ei, mitä tää mun tiimi tekee. Okei, nyt on pahat paikat. Mun on pakko lähteä nyt tuhoamaan tätä kaupunkia kans. Okei, 17 ja 26. Nyt jos me vaan pystytään pitää tää, niin tää voitetaan. Come on, meidän pitää vaan pystyä pitää tää. Come on. Ei se Edgar ei. Ei! Kuin pienestä jää kiinni. Ei! Niin lähellä. Elikkä me otettiin sitä nyt tappio. Voi harmi, se oli niin lähellä, me saatiin pidettyä sitä prosenttikirjaa niin paljon. Sit ihan viime tinkaan ne sai ton voiton tossa. Mut okei. Viimeinen peli. Katsotaan, mitä tapahtuu. Saadaanko me voitto vai ei. Mä todella toivon, että mä saan hyvät teammateit, että me voitettais tää peli. Mä todella toivon. Koitetaan tässä vähän. Okei, kattokaa, siellä on noin paljon jo tuhottu meidän vastustajan rakennuksia. Mä vaan pysyn täällä näin, niin ne voi hoitaa sitä tuhoamista. Pysytään me täällä näin. Että kun mä haluaisin ton Dynamikin alas. Mä menen kyllä nyt ottaa tätä alas. Tai itse asiassa en, koska... Come on! Meillä on 10% enää. Niillä on 15. Mulla on häviöllä tällä hetkellä vielä. Toistaiseksi me ollaan häviöllä. Kiire tulee. Hävitääks me tämäkin? Tää näyttää todella huonolta meidän kannalta. Joo, musta tuntuu, että me ei enää voiteta tätä. Meillä on enää 5%. 4. Okei, niilläkin on. Mä otan tän. Ja nyt mä hoidan tää Edgari. Come on, Edgar. Näin. 1%. Hoitakaa se.
Kattokaa kuinka tiukoille meni, kattokaa kuinka tiukoille meni. Mäkin tein tossa hyvän gameplayn siinä mielessä, että mä sain sen Edgarin alas sieltä. Ja me voitettiin 1%. Uskomatonta, mutta totta. 1% voitettiin. Palkinto tappiosta, okei. No, katsotaan mitä tulee. 25 tehopistettä. Toinen tappio, okei. Ja nyt lähtee sitten nämä monsterimunat auki. Katsotaan mitä tulee. Onko se, pysyykö se harvinaisessa? Okei, se pysyy harvinaisessa. 50 blingiä. Mitäs sitten tästä? Harvinainen, mutta tulee mutaatio. Okei, otetaan. Okei. Me saatiin tälleen elämä päälle nyt mutaatio. Nättiä. Saatosko? Ja okei, jälleen tulee mutaatio. Mutta saadaanko me pelkkää harvinaista? Eikö me saada mitään epikkiä tai mitään? Superharvinainen. Eeppinen. No okei, otetaan eeppinen. Ja jälleen mutaatio. 3 mutaatiota tähän näin. Nää kelpaa. Oli hyvä. Ja miten tää nyt toimii sitten? Katsotaan. Ja näin, meidän täytyy sitten hommata vaan uudestaan, niin me päästäs avaamaan lisää monsterin munia. Mutta nyt meillä on rämäpäällä näitä mutaatioita, eli me pystytään käyttää näitä hyödyksi näitä mutaatioita näillä rämäpäillä, joka on ihan kiva lisä tähän peliin. Tosiaan tällainen täällä on 1 päivä ja 23 tuntia, niin tää seasoni loppuu, joten kannattaa ihmeestä olla vielä pelaa tätä seasonia, jos et sä oo vielä pelannut. Ja katsotaan minkälainen on sit seuraava seasoni, ja tullaanko me vaan koko Brawl Passi auki jälleen, niin kuin aina ennenkin. Mutta ei siinä, kiitos kun katsoit, muista ihmeessä laittaa tykkäys ja tilaa tää kanava, jos sä et oo vielä sitä tehnyt. Se oli Espa täällä taas, nähdään taas seuraavassa videossa, se on moi.